Hehkuttavat tilanteet, katsokaapa. Pinkki Viilta tuli pienen semmoisen 50 lauantaa haistelun, mutta kun ne lähtee pois kaikki. Eihän sinne jäänyt mitään. Ei mitään. Järkevää nimittäin. Oi rähmäkä päällä. Minä jo olin ihan onnesta soikeana, että nyt on kuulkaas jännitettävää, mutta ei ollut. No. Back to the start. Ei kun sitten vaan metsästelemään uutta kärken tyyniä. Joo, mulla oli tarkoituksena, että minä olisin tänään vähän tehnyt testivideoa, mutta siellä on nimittäin niin surkea keli pihalla, että enpä kehtaakaan. Niin, olisiko se sitten vaikka maanantai? Mä tuossa kattelin vähän säätiedotusta. Niin maanantai voisi olla semmoinen aurinkoisempi päivä sitten tehdä vähän testin tynkää. Joo, on ollut perikuden pienen pientä sellaista kesäflunsson tynkää. Vieläkin ääni on paineessa. Nenäkin vähän vuotaa. Ja varmaan tämä kesäflunssa ainakin osansa on saanut on ilmastointi on osa syyllinen tähän kesäflunssan tuloon. Meniköhän se nyt oikein? Kai se varmaan meni. Et se on silloin kun oli niitä kuumia päiviä, niin oikeasti kuumia, niin kyllähän se sillä hetkellä tuntuu erittäin mukavalle. Ai kun pistää kuulkaas air conditionin suhuttelemaan kohti naamaa itseään. Mut sitten se saattaa vähän kesälunsson tynkää lykätä. Joo. Semmosta se on. Mut voihan rähmä. Siinä oli pinkuraisviilto. Chanssit oli 450 euroon, tuplana 900 euroon. No, jospa se sieltä luikahtas vielä. Katsellaan. Mikähän se olisi nyt semmonen. Semmonen peli. Katsotaan eka nyt. Tää olisi taas erittäin hyvää settiä. Kattokaa viilto. Mikä viilto? Vihreä, olisiko hyvä? Oranssiahan sillä nyt jonkun verran on, mutta eihän ne taida konnektaa. Ei. 13. Joo. Siinä olisi ollut pienen naperon paikka, mutta Big Win kumminkin. Big Win kumminkin. Pitäisikö se vielä vähän jatkaa? Järkää. Oliko toi niinku merkki, että älähän lähdekään vielä yhtään minnekään. Täältä tulee. No. Kokeillaan parikymmentä spinniä vielä. Parikymmentä vielä. Joo, pelit on kyllä nyt ollut silleen, sanoisinko, että ihan mukavalla tuulella. Mä tuossa kännykällä on pelaillut jonkun verran monia treiniä ja mitähän mä niitä ostoponaripelejä on tuossa
pelaillut, niin ihan semmoisia kohtalaisia mällykäisiä on tullut. No niin, sittenpäs jatketaan. Minä käväsin tuossa tuolla asioilla, piti käydä, niin vähän aikaa vierähti siellä, mutta nytten ommelit jatkuvat toivottavasti tuplapinkkien merkeissä. Ohoi! Kyllä. Jospa se sieltä töräyttäisi körkän tyyni jonkun oikein semmosen ultimaattisen herkkupommin. Herkkupommin oikein. Tämä ei kylläkään törähtele yhtään minnekään. Tämä kiekka. No, hienolle näytti. Hienolle näytti. Ai ai ai. Siinäkin luhistuminen olisi ollut siellä. Ja silloin kun on keltaista tuolla, niin se pitäisi silloin saada tähän keskelle. Keskelle semmoinen kunnon rivi. Wildeja. Moni train kyllä kärvähteli ihan okosti. Rupaisin vähän niinku jännittämään, kun siihen alkoi ruveta tulemaan noita, mitä ne nyt on, niitä kollektoreita ja vaikka ja mitä. Ja siis moni treenissä ymmärtääksi, onko siinä 50 000 X-panos se maksimivoitto. Niin se taittaa olla. Niin. Tuollakin 50 sentin panoksella 25 tonnia. Nyt vittu, kun rupes tulemaan niitä vaikka minkälaista siihen. Tääkään ei kyllä nyt riitä. Olen luhari. No ethän sinä ole. Vaan muutos. Muutos. Mitäs nyt? Ja nyt jos tulee Wild Wild, niin eipä oikeastaan hyövytä mitään. No joo. Niin. Rupais pikkusen jännittämään, kun alkoi odota 300, 400 X. Niin siinä vaiheessa sitä toivoa vaan, että älä nyt hyydy tähän näin vielä. Hyvä. Nämä jäi nyt hyvää tähän päälle. Erittäin hyvä. Yhdet lisävaillit. No, tähän. Ei, kun tänne olisi tänne pikkukeltaista. No, onhan siellä nyt läjää siellä. Kyllä tää on karka. Tää on karka. Tää on karka. Vittu, ei trollaa nyt. On, no, tää on karka. On. Tyhjenee hyvästi. Ja siellä on kuulkapa viilto. Viilto. Viilto viheliäinen. Ja se on pinkki. Pujaa! Joo. No paras spotti oli tuo. 160 minun veikkaus. Hei! Kuka on karkan kutkuttelija? Kuka on karkan kutkuttelija? Menikö lähelle? Menikö lähelle? Toki se nyt on jo vähän kaukana siitä meidän veikkauksesta, mutta iso karka, kun hyppäs. Kuka on karkan kutkuttelija? No, hyvä, hyvä. Pelimerkkejä. Kyllä. Tästä on hyvä jatkaa. Paljonko sitä oli saldoa, kun tämä video kun alkoi? 10 €. Kun se säikäytti sillä tupla, ei tupla, vaan säikäytti niin kuin pinkkiviilalla. Ja eikö siinä olisi ollut, jos ei olisi poistuneet ne pinkit, niin tupla pinkeillekin vaikka. Nyt en ole ihan varma, mutta eni vei ja meni ei. 10 siellä taisi saldoa olla. Niin sieltä ollaan kivuttu taas. Ylöspäin. Ylöspäin, kyllä.
näin ne tilianteet muuttuvat aina. Joo. No, ei siinä. Jatketaanpa harjoituksia. Sieltä lisää wildit. Joo. Ja nyt tähän semmonen... Oikein tuff! Ei tullut tuff. Neljän kimpat. Joo. Ja siihen vielä... Hyvä. Ja nyt tämä samanlainen. Älä trollaa. No trollashan se. Ei ollut samanlainen. Saadaanko edes tuota? Saadaan. Olisiko se yksi Wild Wild nyt tälle päivälle? Tässä näin. No kiitoksia. Mut vieläkään ei ole varma, onko tää karka. On se karka. On karka. Siniset hetkinen. Siniset jää tuohon vasemmalle, pinkkejä on siinä. Nyt lisää pinkkejä vaan. Tänne lisää pinkkejä. Pinkkejä. Hetkinen, sanoi Putkinen. On. Ei, no hetkinen, nämä jää tänne. Nyt pinkkejä lisää. Ei. Voi että kun tämä nyt taas kiusaa galeja. Tää kiusaa galeja nyt. Tää kiusaa. Teasing is real, guys. Mut onhan tässä nyt koko ajan semmoista meisinkiä niin sanotusti, meininkiä. Kyllä. Kympistä on hyvät nousut jo tehty. 10 euroa oli saldoa enää. Jep. Kyllä. Näin ne hommat muuttuvat. Otetaanpas 80 sentillä parikymmentä. Ja sen jälkeen Reactoons 2 kutkuttelemaan. Käydäänpä tsekkaamassa sekin peli. Ja sitten muutappas kuulepas näistä punaisia. Nyt on punaisia, kun olisi tehnyt, joo, sille olisi lisää wildit tullut tuolta ja... No nyt siihen keskelle. Ei tullut ursusta. Ei tullut, ei. Mutta on hyvät nousut kympistä tullut jo. Nyt vaan toivotaan, että vaikkapa tuolle 1000 jörvelöön pääsisi. Nyt pikkunen paussi, nimittäin äänien osalta, meikäläisen äänen osalta minä niistän nenään. Ja te ette varmaankaan halua olla osallisena tätä operaatiota, jotenka pienen pieni hetkonen. Noin. Joo. Oispa kyllä mahtava hommeli, jos vaikka tonniin pääsis. 10 000. Siinä on niinkun tavoite. Nyt ollaan päästy jo 10-170. Niin eihän tässä nyt enää kovin pitkä matka ole siihen 1000 jöröön. Easy peasy, squeezy lemon. Vai mitenkin se menee? Noniin, ja siitä luhari. Ei, vaan wildi. Viilto. Ko tulee nyt. Onko nyt wildi viillon aika? Onko tämä se hyvä spotti wildi viillolla? Oli mahtava. Megalomaanisen upea. Kyllä. Tehdäänpäs vielä noin. Eurolla 160 ja sitten karka 2 Reactoons 2 kokeilemaan. Näin.
Mut karka on. Taas kerran. Ei voi mitään. Meikäläisen kyllä. Favorite game. Ja sinne pikku keltaista olisi tiputtanut tuohon noin, niin olisi tullut lisää vaillit sieltä. Ei voi ku... No, en sanokaan mitään. En sanokaan. Mistä on yleensä aina ne nousut tullut? Mikä peli se on? Näinpä. Mutta nyt päästään Reactoons kakkosen kippoon. Minkäslaisella fiiliksellä on tämä? Rupesin katsomaan muuten, että onkohan skaalaus nyt ihan kohillaan. Ihan niinku, hetkinen, tuolla yläreunassa. Katsotaanpas. Noin. Menikö alareuna nyt päin helvettiin? Pahoittelut tästä säätämisestä. Onko sillä tommonen? No, olko se nyt miten on? Kyllä kai sitä näkyy. Toivottavasti 50 spinniä ja ei kun mun menoks. Garkan kauan kadoksissa ollut kaksois. Vai onko tämä kolmoisveli vai 3D4 Fyra Broidi? Vai mikä tää? Tää nukkuu. Kyllä. Päiväunilla. Päikkäreillä on tämä kaveri. Aivan selkeästi, niin kuin vähän näkyykin. Siellä on simmut nyt ummessa. Simmut on ummessa. Kolme. Ei minnekään. Ei. No. Tänne pitäisi saa aina... Nyt on lisää vaellia tulemaan, se ei hyödytä tommonen mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään. Mikäpä se ois sitten kulkeepa? Our next game. Minä olen täällä, kuulkaas, Fire Jokeria pelaillutkin ja pyöritellyt jo hyvään toviin. Arvatkaa mitä. Eipä ollut nauhoitus päällä. No, ei se haittaa. Nyt te pääsette mukaan. Tääkin on näköjään koko ajan semmoista pientä niin kuin action jacksonia on kumminkin. Pientä semmoista havaittavissa. Tässä taitaa olla muuten maksimi. Ui, just oli sellaista maksimi, niin onko 800x panos maksimi? Nyt kun olisi antanut näitä jokereita tuonne viimeisellekin. Ja kaksi totta kai. Miksei voinut tuon kymppiin mennä? Minkä takia? Ja minkä takia tässä ei voinut tämä kolmas riilille tulla näitä tämmösiä, eikä mitään bolseja. Ja miksi ne ei voinut olla 10x, vaan miksi piti mennä 2x? Miettikää, jos tähän olisi tullut viimeiselle riilille myöskin tämmönen. Ja sitten olisi tuohon 10 mennyt. Paljonkohan olisi tullut? Olisiko ollut se maksimi? 800€. En tiedä. No, nyt tuli 8€. Parempihan se on, kun ei mitään tietenkin.
Dang it. Entäpä muutama tämmönen. Oi niin. Tässä pystyy tämmönen lisää tai uudelleen pyöräytyskin tulee. Mikä avulta tuli? Oi niin. Ei passata Finrexia enempää nyt syy. Eikä juoda enempää. No niin, kyllä. Toi seiskakin on hyvä kuvio jo. Ui! Taas menin painamaan pikaspinni. No tähän olisi kelvannut tietenkin baari. Baari tommonen systeemi kokonainen. Miksi tämä kiusailee minua? Nyt ruutu täytteen jokeria, niin kuin olisi jo. Kyllä tää näkee ja tämäkin on makselutuulella. Hyvä. Mut 150 kokeillaan jotain muuta. Että tästä videosta ei nyt tule ihan useita tunteja pitkä kumminkaan. Sanotaan näin, että overall kokonaisuutta ajatellen, niin pelit on kyllä viime aikoina hyvin makselleet. Ostoponaaritkin tuota on aika mukavasti kyllä. Hyi että! Tiedättekö, tämä vielä kärähtää? Sano kamun sanolle. Se on ruutu täynnä kohta nimittäin noita jokereita. Ja nyt tulee baarit sinne. Baarit tulee. Se on baarit. Hei! Haloo! Nyt X10! Nyt ei trollaa! Se on X10! Ei! Mitä helvettiä? Paljonko on 3x? Voi perhonen! Se kun olisi 10x nyt tullut. No 45. Ota jättää vastaan. Fire Jokerikin näköjään. On aika lämpöisenä. Hyi että kun olisi mennyt siihen 10x nyt. No, tässä sitä kuulkaas kohti 1000 euroa. Kovaa kyytiä mennään. 10 000, eikö se näin ole? Kybästä kiloon. Ei malttaisi kyllä millään tästä lähteä nyt yhtä minnekään. Tää näköjään printtaa. Mutta nyt kokeillaan muitakin pelejä. On vuorossa Legacy of Dead. Peli. Eurolla pikaspinnit pois, 20 ja let's go! Sitten ei kun bonusta kiitoksia! Bonusta kehiin. Noni, missä oli 2 muuta kirjaa? Saanko kysyä? Hyvät linjavoitotkin tietenkin käy. Vallan. No niin, sieltä ylös tulee. Ei kun just meni ohi. Dang it. Kyllä se sieltä. Ja sitten takaisin vastasin puhelimeen.
Minunpa täytyy kuulkaas lähteä tässä nyt liikennöimään liikenteeseen. Niin. Tehdäänpä semmonen tähän vielä loppuun, kuulkaas, että pelataan karkaa pikkusen. Tänne näin. Iltapäivän viimeisille hitaille. Euron panos, näin, 20 ja noin. Ja sitten pelit päättyvät tältä erää. Ihan hyvin on mennyt, kympistä nousut tänne näin. Meikälän alkaakin rimmailemaan. räppäilemään. Tai sitten en. Voi olla, että ehkä en kumminkaan. Mut. Hieno homma. Ei ihan kympistä tonniin päästy. Kympistä kiloon. Mutta onhan tässä aikaa. Täytyy tuossa illalla sitten vähän kokeilla myöskin, että mittepä on mieltä Kirkantuni illalla. Voisiko illalla vielä semmoinen juttu, että tästä, tai tuosta pikemminkin, mikä äsken näkyi toi, niin siitä olisi kulahtanut jotain sellaista iloisuuslientä. Kaveri alkaisi, kuulkaas, tärisemään ja tirisemään ja hyppimään aivan valtoimenaan. Sitä ei tiedä muuta kuin kokeilemalla. Näin se on. Joo, mutta hei, kiitoksia kaikille taas kerran. Ja tosissaan maanantai, mitä katoin, niin maanantai olisi semmoinen varmaankin aurinkoinen päivä, niin muanantaina voisi luikahtaa sitten vaikkapa jotain testipätkää myöskin. Ainakin näillä näkymin, sikäli mikäli keli nyt hyvää vain on. Ei vesisataissa kehtaa lähteä mitään testailemaan minnekään. Niin. Tällä lailla. Niin minun piti lopettaa. Miksi minä painelen tätä? Se on, kuulkaas, semmonen käsky vaan tulee tuolta, että ei nyt sentään. Ja vielä sieltä noin. Sieltä olisi luhari tulossa, mutta ei minnekään. Harmi, kun tässä välissä on nämä väärät pinkki ja oranssi pois saatu edes. No, ihme. Luhari saatiin, mutta tää on tosi huono. Tää on aivan surkea. Juuri näin. Tiesin siitä, koska täällä on tulossa tämä muutos. Muutos. 180 on hyvä päättää. Näin ja... Siitäkö? Ei. Niin kiitoksia tosissaan kaikille ja katsotaan maanantaina vaikkapa sitten testivideon parissa 260 sentin. Ellei tänä iltana sitten ala karka ihan hurjaksi ja hurjimaan, niin sitten voi olla, että tänä iltanakin ainakin nauhoittelen pätkiä. Jees, mutta katsotaan sitten, onko tänä iltana vaiko maanantaina. Mutta erittäin mukavaa viikonloppua kaikille. Nauttikaa keleistä, vaikka pihalla onkin nyt kyllä aika surkeahko keli. Mutta kyllä sieltä niitä aurinkoisikin päiviä tulee. Ja näin ikkäästi näihin upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Murr!